Rauhaa kaikille kuulijoille ja näkijöille siellä striimissä ja missä ikinä olettekin. On aika kauhistuttavaa puhua tilanteessa, jossa tietää, että sellaisetkin, jotka eivät ole paikalla, näkevät ja kuulevat. Mutta nykyinen maailma on tällainen. Meillä on sellaista mediaa, jota ei voinut kuvitellakaan, kun minä vuonna 1976 vasta Ruotsiin muutettuani kävin Eskilstuna Philadelphia seurakunnan kokouksissa parin Suomesta muuttaneen ystävän kanssa, jotka olivat uskossa. Ja siellä minä tulin uskoon. Vaikka toisaalta minulle selvisi myöhemmin, että vaikka minä tulinkin uskoon, niin minusta tuntui myöskin samalla siltä, että minä olin itse asiassa ollut jo ennestään uskossa, mutta se oli niin kuin jonkinlaisen kuoren alla, niin että minä itsekään sitä tiedostanut. Siihen voisi olla selityksenä, että minä lapsesta saakka, sanotaan nyt näin, olin joutunut kuulemaan Jumalan sanaa, siis Raamatun julistusta, isäni ammatin vuoksi, enemmän tai vähemmän. Sanontahan kuuluu, että papin pojat ovat pahimmat, ja vaikka me nyt ehkä emme mitään julkisynteisiä olleet, niin kyllä se sanonta varmaan pitkälti paikkansakin piti. Uskon taipaaleen isoin askel oli eräiden paheiden lopettaminen. Ensimmäisenä niistä oli paha puhetapa, eli kiroilu. Hyvin pian minä huomasin, että sillä todella on suuri merkitys, minkälaisia sanoja ihminen lausuu ääneen. Mielessään voi ajatella jotain, mutta jos sen päästään suustaan ulos, sillä on vaikutus ei pelkästään ihmisissä, jotka sen kuulevat, vaan myöskin niissä näkymättömissä voimissa, jotka meitä koko ajan ympäröivät. Tämänkin kirkon penkit ovat suurelta osalta täynnä ihmisiä, mutta täällä on myös sellaisia kuulijoita, jotka eivät näy. Kuulin pastori Eero Marttisen erään puheen aikana Eskilstunan Philadelphia kirkon sivusalissa, jossa suomalaiset kokoontuivat. Hän mainitsi jotain uskovien kasteesta. En muista, reagoinko minä silloin siihen vai jossain myöhemmässä tilaisuudessa, mutta yhtäkkiä minä tajusin, hyvänen aika, minähän olen uskossa Herraan Jeesukseen. Kyllä minun täytyy mennä kasteelle. Minä nousin ylös ja muistan kuin eilisen päivän, että minun kanssani nousi ikään kuin monta tuhatta näkymätöntä olentoa, jotka yrittivät kovalla metelillä saada minut takaisin penkkiin. Sen verran olin ollut tekemisissä sellaisten asioiden kanssa, että ymmärsin, että jos sielunvihollinen reagoi näin voimakkaasti, niin tässä asiassa täytyy olla todellista totuutta takana. Ja niinpä minä aloin ottaa askeleita eteen. Ja kun olin päässyt jo puoleen välin käytävää, äänet vaimenivat. Seisoin lopulta pastorin edessä ja hän keskeytti puheensa ja kysyi kohteliaasti, no, mitä sinä nyt oikein haluat? Minä tulin ilmoittautumaan kasteelle. Näin yksinkertaisesti loppujen lopuksi oli. Saatatte kuitenkin arvata, että täällä Tampereella se herätti myös inhimillistä kuohuntaa erinäisissä piireissä. Ja saattaa herättää tänäkin päivänä, sillä isäni sattui olemaan aika tunnettu tamperelainen pastori, jolla on kannattajia tai miten se nyt sanoisi, tänäkin päivänä, vaikka hän on kuollut jo kohta 25 vuotta sitten. Isäni kuoli vuonna 2000 ja kärsi aikamoisen syövän vaivat
3 viimeistä elinvuottaan. Niin kovat, että kun hän lopulta lähti tästä ajasta, minä en enää itkenyt kyyneltäkään. Minä olin pelkästään iloinen ja helpottunut. Isä sanoi minulle kuolivuoteellaan kuitenkin, että ensimmäinen asia, minkä hän aikoo Kristukselta kysyä, on, mikä kaste, siis vesikaste, on se oikea. Minä vaan ajattelin hiljaa mielessäni, kuules isäukko, ei sinun tarvitse mitään siellä enää kysellä. Siellä, missä kaikki on kirkkautta ja valoa, ei ole turhia kysymyksiä. Ei teologisia, ei filosofisia, ei taloudellisia, ei minkäänlaisia kysymyksiä. Yhden lauseen minä vielä sanon, jos pystyn sen kyynelittä tekemään. Herätyksen ajat ovat ihmisen sielussa ehkä vuosia pitkiä. Niin minullakin Turussa opiskellessani 70-luvun alussa. Kun läntisellä Pitkäkadulla vastaan tuli 3 miestä. He olivat niin sanottuja A-maajoukkueen veisuumiehiä, joita kansanomaisemmin kutsuttiin pultsareiksi. He hoilasivat. Kun he tulivat lähemmäksi, minä kuulin, ei se ollutkaan mitään hoilaamista. Hyvänen aika, ne miehet veisasivat. Kyllä minun sydäntäni riipaisi, kun minä kuulin sanat. He lauloivat vanhaa virttä. Mun tutkit, Herra, tarkasti, sä tiedät kaikki tekoni. Olen kuullut pappien laulavan kirkossa, olen kuullut oopperalaulajien laulavan seurakunnissa, mutta koskaan en ole sellaista laulua kuullut sen koommin. Toivottavasti nämäkin herrat ovat kirkkaudessa laulamassa tänä päivänä. Sitten ajasta on jo yli 50 vuotta pitkästi. Paljon olisi sanottavaa, paljon olisi kerrottavaa, mutta todistajan aika on yleensä lyhyt ja pinna vieläkin lyhyempi. Minä toivotan teille kaikille Herran Jeesuksen armoa ja siunausta ja hyvää kevättä.